Sara, Sara, cazzami un panno. Sara? Sara? No, te silme. Sara? Sara? Sara, tula. Sara, cazzami un panno. Sara, Sara. Sara, Sara, Tulia, Sara, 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 Sara. Yeah.
Sara. Saralla ei ole mitään hengitysvaikeuksia, vaan tuli tämmönen silmäluomo, mitä pitäisi leikata sitä. Minä kysyn leikkaus maksaa 500 €. Sen takia mä Saara myymään hyvin edullisempi. Koska meillä on ollut tällä hetkellä jo vaara tehdä se leikkaus. Ja sitten hän on tapellut toisen koiran kanssa vähän korva vahinkoittu. Mutta muutenkin ihan hyvä. Ihan hyvä terve koira. Hyvin hengittää. Reipasti kävelee. Niin. Kaunis tyttär. Lähtömä kissa kiinni.